Arvoisa rouva puhemies! Valtiovarainministeri Purra, minä pidän teitä erittäin asiantuntevana ministerinä. Ja tuo teidän haastattelunne ei varmasti ollut sattumaa. Eli kyllä te olitte pohtinut, mitä siellä taustalla on, ja sen puolen tämä oli minulle vähän yllätys. Koska me tiedetään kaikki se, että tasaverona se kohdistuisi enemmän pienituloisiin, se olisi suomalaiselle elintarviketeollisuudelle erittäin vaikea, ja se, että niin, totta kai pienituloisiin se vaikuttaisi vielä enemmän mitä suurempi tuloisiin, koska heillä suhteellinen osuus menee ruokaan enemmän mitä suurituloisilla. Se, että työllisyysvaikutus tulisi siellä elintarviketeollisuudessa, eli siinä on aika paljon negatiivisia puolia. Mutta toisaalta sitten minua kiinnostaisi hirvittävän paljon se, että koska sehän tarkoittaisi, että 14 luokka nostettaisiin ylös. Eli koska meillähän voi olla kolme eri ALV-luokkaa, 2, 4, 14, 10. Minne te sen nostasitte? Ja sitten muistaa se, että siellä on mukana myös ravintolat. Ravintolat ja rehut, niin tämä olisi aika iso muutos, jota tapahtuu. Aika. Ministeri Purra. Arvoisa rouva puhemies, hallitusohjelmasta löytyy yksi muutos ALV-kantoihin, ja sehän on kymppikannan nostaminen 14% pois lukien sanomalehdet ja aikakauslehdet. Kuten entinen ministeri tietää, niin ALV-verojen tuotto on varsin suuri, ja näitäkin meidän pitää kyetä tarkastelemaan, kuten veropolitiikkaa laajuudessaan, kokonaisuudessaan. Mutta hallitusohjelmassa on tiettyjä kirjauksia. Me emme nosta kokonaisveroastetta, me emme tee sellaisia veronmuutoksia varmasti jatkossakaan, jotka heikentäisivät taloudellista toimeliaisuutta, työntekemisen, yrittämisen kannustimia. Ymmärrän totta kai tämän kritiikin ja olen siitä aivan samaa mieltä liittyen ruoan hintaan. Toisaalta tämä on kiinteistöveron ohella yksi niitä veroja, joita ekonomistit hyvin usein nostavat esille. Ja kyllä näkisin, että tässä tehtävässä minun kannattaa myös näitä asioita esille nostaa. Ja keskustelu ainakin on syntynyt.